meillä on siis tässä työn alla tutkia kaikkia mahdollisia mahdollisuuksia, mitä täällä näinkin keskeisessä ja ainutlaatuisessa korttelissa, kuten tämä kauppahallikortteli tässä, voisi kehittämisen kautta tarjota. Eli kaikki ideat otetaan vielä vastaan ja yhdessä lähdetään tätä turkulaisten ja kaupunkilaisten ja kauppahallin kauppiaiden ja toimijoiden kanssa kehittämään. Tämän tyyppisiä näin keskeisellä paikalla olevia merkittäviä kauppahallitoimintaa edelleen sisältäviä kortteleita ei ole kyllä varmaan toista Suomessa. Maailmalta löytyy muutamia. Ja tässähän on siis mieletön potentiaali luoda uutta kaupunkikulttuuria ja täältä löytyy kulttuurihistoriallisesti erittäin arvokkaita rakennuksia eri aikakausilta ja rikaskin rakenne. Ja sitten tässä olisi niinku tosiaan mahdollisuutta nivota vähän niinku kaikkea yhteen eheämmäksi kokonaisuudeksi, mitä se tällä hetkellä on turkulaisille. Ja miksei tästä parhaimmillaan voisi saada vaikka maailmanlaajuisen vientituotteen ja houkuttelevuustekijän koko matkailulle. Että nyt on tosiaan niin kuin tarkoitus sitten kartoittaa kaikkien näkemykset yhteen ja siltä pohjalta lähteä sitten miettimään tätä kokonaisuutta.